Kuinka pitkään mennään? Talvi, jää, rättä tulee hiihtäen. Mihin se meni? Kuvattahan se tulee. Haloo! Tiedättekö mitä? Eipä juuri. Mika on tulossa! Tulossa on suksilla kova vauhti, tulkaa vähän heijamaan. Viimeinen viesti-tuoja. Joo. No. Emme saa niinku mitään aikaiseksi, ketään ei huvittaisi mitään. No. Se on tämmöistä. Joo, todella harmin paikka. Oho. Mitä tässä sit kuvaillaan? No sit metsää. Tai paskajauhamista. Siivotaan sitä on häijyä dokumentti. No mitä sitten ohjaat? Tää se ohjaa. En mä oikein nyt tää... Niinku, mä en oo tässä todennut, mutta tää todellisuus ja tää... Nää alkaa sekoittua niin vahvasti näin.